Tämä on tosi tarina hämähäkistä, joka huomasi eräänä päivänä olevansa suurempi kuin koskaan. Kaikki alkoi siitä, kun vanha professori, vielä ollessaan nuorempi, kehitteli kemiallisen liuoksen, jonka oli tarkoitus suurentaa kokoonsa tyytymättömät kakarat. Mutta hän ei saanut sitä markkinoille, koska luuli kokeensa epäonnistuneen. Tämä tapahtui vuonna 1946, kun hän päätti testata liuostaan lemmikkihämähäkkiinsä Paavoon. Paavo rakasti professorin epävireistä torvensoittoa, jota saikin kuunnella varsin usein. Kun testipäivä saapui, ruokki professori Paavon tavalliseen tapaan, mutta sekoitti sen ruokaan suurennosliuosta ja meni soittamaan taas torveaan. Ja koska Paavo ei koskaan suurentunut, ei professori uskonut liuoksensa tehoavan, mutta ei keksinyt yhdistää torvea koko asiaan. Ja näin Paavo päätyi professorin pojanpojalle. Hyvää syntymäpäivää, pieni santtuseni. Tässä sinulle lahjaksi kallein aarteeni, Paavo! Ai, Paavo! Terve, kaveri! Kiitos, vaari. Äiti, tule katsomaan Paavoa. Kuka on Paavo? Pitäkää hyvää huolta Paavosta. Älä tapa Paavoa. Pois meidän talosta tuollaiset hämähäkit! Paavon aivoissa naksahti pelosta ja kasvuaineet alkoivat vaikuttaa. Kauhuissaan se runnoi taloja alleen. Tieto levisi ja armeija panssarivaunuineen päätettiin kutsua paikalle. Generaalin torvensoitto rauhoitti Paavoa hetkellisesti. Mutta kaukaa kuuluva ihmismassojen kiljunta sai sen pelosta sekaisin. Tämä kohta ei sovi herkkähermoisille, mutta Santtu on meille ystävällisesti kertonut, että Paavo räjähti. Mutta ei huolta, koska hän on vaarinsa kanssa tähtiä katsellessaan todennut, että he ovat löytäneet uuden planeetan, josta ei ole aiemmin tiedetty. Tehtyämme pieniä tutkimuksia osoittautui tämä kyseinen planeetta asutetuksi. Se on täynnä pikkupaavoja! Me palaamme vielä! Kokeeni onnistui!